Maaliskuun 23. päivä. Erilaisia voimavaikutuksia. Voimavaikutukset ovat moninaiset, mutta Jumala, joka kaikki kaikessa vaikuttaa, on sama. 1. Korinttolaiskirje 12 ja jae 6. Kristus työskentelee monin eri tavoin ruumiinsa seurakunnan kautta. Seurakunta on sanottu Jeesuksen ylösnouseeksi muodoksi maan päällä. Näemme hänen toimintansa noin moni eri ihmisten kautta. Jumala toimii silloin, kun keskuudessamme vallitsee todellinen rakkaus ja ilo. Ja kun ihmiset paranevat kokouksessamme, Jumala toimii silloin, kun rahalahjoja annetaan Herran työhön, kun lämmin vieraan varaisuutemme saa ihmiset liikuttumaan. Johan Carlos Ortz sanoi, että kun ihmiset tulevat heidän seurakuntaan, heistä tulee osa huolehtivaa perhettä, joka toimii Pyhässä Hengessä. Se on hyvä osoitus Jumalan toiminnasta seurakunnassa. Jumala ei halua toimia vain muutamien omiensa kautta. Hän tahtoo toimia jokaisen kautta. Hänen lahjansa eivät ole valikoituja ylimääräisiä antimia hengelliselle hienostolle, vaan ne on tarkoitettu jokaiselle. Meidän ei tulisi rajoittaa Jumalan työtapoja. On epäröintiä ja puheita, että sellaiset lahjat kuin kielillä puhuminen, profetoiminen ja terveeksi tekemisen lahja olisivat kuolleet apostolien mukana, ja ettei mitään niitä olisi tarkoitettu nykyajan seurakunnalle. On totta, että profetoiminen ja kielillä puhuminen lakkaavat ja tieto katoaa, mutta on selvää, että se tapahtuu vasta sitten, kun tulee se, mikä täydellistä on. 1. Korinttolaiskirje 13. luku 8 ja 9 jae. Silloin ei enää tarvita paranemista, uskoa tai evankeliointia. Ketä evankelioitaisi taivaassa? Tällä hetkellä kaikkia näitä monia muotoja, armolahjoja tarvitaan, kun Jumala jatkaa toimintaansa monin eri tavoin seurakuntansa kautta. Ovatko Jumalan eri voimavaikutukset tehtävässä seurakunnassani? Isä, auta minua selvemmin näkemään, kun sinä toimit.